No niin, tervetuloa taas uuden videon pariin ja tehdäänpä tällä kertaa niin unboxingin video tästä Viltemän älykkäästä akkulaturista 4A. Katsotaas mitäs täällä on. Siinä oli kuitti. Oho. Melkein kun ei ole sitä jalustaa. Eihän se tule yhdelläkään. Ottakaapa se hetki. Joo, sitä piti vähän käsitellä. Että tämä meni taas niin vaikeaksi, kun ei ole sitä saatana jalustaa. Elikkä tämmönen laite. Joo. Mä en tiedä. Tämmösiä juttuja täällä tarjotaan. Mutta joo. Tämmönen on sitten tämä. Täällä on häärviila, retta puhutaan ja täällä. Tuossa on vähän tarkempia speksejä. Joo, -20-50. Joo. Onhan tässä näitä. Tää pitää vähän katella, että mitä tää on syönyt. Sittakaa, että mä nyt 25 euron laturiksi saa meikäläiselle kelevata. Ei. Kyllä. Semmosta hommaa. Ei siitä sen enempää. Katsotaan sitten jossakin vaiheessa vähän, että mitenkä tämä toimittaa. Minä ajattelin tätä käyttää tuossa ainakin sen aikaa, että kun pakkaset menee ohi, että kun. Saa sen lämmittimen toimii sitten. Mutta joo, eipä siinä. Kiitos kun katsoit ja se on täältä tähän. No niin, siinäpä kävikin tällä lailla perjantai-iltana, että nyt ollaankin ennen 10 minuutissa jo yöpuhulle. Ei se mitään, jatketaanpa sitten tässä illalla lauantaina taas harjoituksia. Se on täältä tähän.